pyrrättää koneet käy ja tota virre päällä, niin totta lopussa vielä takaa. Se vaatii sen vielä lähtevyrän päällä. Löyden kiinnitys ja katsotaan rauhassa noin mittarit vielä kerran. Noin. Sä oot siinä jo. Circuit breaker sisällä. Noin ja ykkönen pyörä. Käynnistyn vastaan. Sieltä tulee nousemaan. Tonni, nappi, yks, kaks. Ala ja silmät tonni. Heti tonni.
Oh,